No niin, BA-kopparin Mazda osa 2. Katsotaan vähän tämän moottoritilapuolta. Tässä on muutamat semmoset erittäin yleiset vikapaikat nyt hyvin niin kuin näkyvissä, niin katsotaan ne. Eli käyntivikojen numero uno, mikä sen aiheuttaa, on ilmamassamittari ja vielä yleisemmin se, että tämä imuletku on rikki jostain kohtaa. Sitä ei välttämättä päältä näe, se voi olla ihan, tämä on nyt ihme kyllä ehjä, mutta sekin johtuu ihan siitä, että tämä auto ei ole pakkasta nähnyt elämässään juuri ollenkaan, kun tämä on siellä Ranskassa ollut ja ilmeisesti Suomessa ajettu melkein pelkästään kesällä. Niin mulla on toinen auto tänään samanlainen, niin siinä on tämä korjattu jo sillain niin kuin yleensä, eli se on isommaksi osaksi Jeesus-teippiä. Se ihan toimii sillainkin, kun sen kunnolla teippaa ja vetää vaikka spray-liimaa vähän vielä siihen ja sitten jälkeenpäin katsoo. Ja se millaisen kanssa niin eka tesatakki, että ennen kuin rupeaa siirrottaa sitä, niin auton käydessä tyhjäkäyntiä, niin sumuttelee jarrukliineriä tai starttispreitä tähän letkun päälle joka puolelle. Jos se rupeaa nostaa kierroksiin, niin sitten tietää heti, että jaha, se imasee sitä Bragleenia tonne pyttyy, eli siellä on ilmavuoto, ja sehän aiheuttaa sen, että koska koneeseen menevän ilmamassan mittaus tapahtuu tässä kohtaa, missä on tämä massamittari, niin jos se vetääkin massamittarin jälkeen jostain ilmaa, niin silloinhan tämä tieto ei pidä paikkaansa. Ja yleisimmät oireet, jos tämä on rikki, on ontuva tyhjäkäynti, humppaava tyhjäkäynti, kiihdyttäessä nykäsee tai sitten tasakaasu rupeaa puutumaan, eli seos rupeaa menee niin paljon laihalle, ettei se jaksa vetää enää. Ja näissä on myös semmoinen ilmamassamittari, että kun yleensä bossilainen massamittari hajoaa sitten laakistaan, että siihen ei enää auta mikään. Niin sekä tässä että sitten vielä uudemmassakin mallissa, niin tämä massamittari on semmoinen, että se auto voi olla lähes ajokelvoton, että se ei kulje mihinkään tai päästöt on ihan päin helvettiä tai muuta, niin pelkästään tämän massamittarin irrottaminen ja hyvällä liuottimella, vaikka jollain tehosotilla tai kentin one-shotilla ja painelmalla peseminen, saattaa täysin korjata sen vian. Ja aina jos tämä letku on ollut rikki, eli sinne on päässyt likaa niin kuin ohi ilmansuodattimen, mikä on tehty tässä kotelossa, niin tämä kannattaa aina pestä. Ja aina jos tämmöisen auton ostaa, niin tämä kannattaa pestä. Helposti tulee voimaa lisää ja kulutus laskee ihan sillä. Tätä mallia mä en muista koskaan joutuneeni vaihtamaan siksi, että se olisi ollut oikeasti rikki. Ja seuraavaa mallia, mistä tämä yläosa lähtee parilla ruuvilla erikseen irti, niin niitä mä olisin kyllä vaihtanut jo. Eli siihen uudempaan koppaseen, eli BJ-malliin sitten, niin siihen on kyllä joutunut vaihtamaan niitä. Erittäin usein, että sitten jos on auto laitettu 200 tonnia tai yli, niin sitten kannattaa ruveta kattoon, koska tämäkin oli semmoisessa kunnossa, että tämä auto mulle tuli, että mä ihmettelen, että millä tätä kävi. Koska täällä ei virranjakajan kannessa ollut keskihiltä enää siis käytännössä lainkaan. Se oli aivan järkyttävä täältä sisältä. Niin ne meni suorilta vaihtoon. Ja tämän ilmaletkun ja massamittarin jälkeen niin toiseksi yleisin käyntihäiriön syy on tulpanjohdot. Eli yleensä se, että tämä tulppakuiluun sisään menevä rötöosa, niin se lyö läpitte tänne kanteen. Niin se on ihan niinku semmonen näitten perusprobleema ollut, mikä on kyllä ihan niinku helposti korjattavissa. Ja ainakin jossain kohtaa näihin oli tulpajohdoissa ongelmaa. Mä oon nähnyt semmosia, että jotkut valmistajat väitti, että jotkut johdot sopii näihin, vaikka mikä ei pitänyt paikkaansa. Niin näitä on tullut mulle sillä lailla, mä oon konepellin auki töissä. Niin tää rötö on ollut sentin verran yli tuolta kannen pinnan, eli nämä johdojen päät on liian pitkät. Ja sitten on nähnyt myös semmosia, että ne hädintuskin ottaa tulppiin kiinni, eli ne on liian lyhyet. Et sen kanssa kannattaa olla tarkkana ja verrata vanhoihin johtoihin ennen kuin rupeaa tunkemaan niitä sinne paikallensa. Ja yksi mitä sitten kanssa jonkin verran, jos on omituisia tai selittämättömiä käyntihäiriöitä vehkeessä, ja oot huomannut, että tää letku on rikki, korjaat sen, ja se ei vielä korjaannu, se edelleen sekoilee, niin ei oo sit ihan yksi tai kaksi autoa, että on nähnyt, että rikos se itsemies ei ole tajunnut tästä ilmamassamittarijärjestelmästä mitään, niin hänpäs on korjannut ontuvaa tyhjäkäyntiä kiristämällä kaasuvaijeria. Eli se kannattaa siis ottaa kans huomioon. Ja sitä ei tarvitse normaalisti, jos ei nyt ole jotain helvetin ihmeellistä tehtyä, niin tätä säätöä ei tarvitse ikinä pidellä.
niin se on yksi ihan niin kuin semmoinen perusjuttu. Ja muutenkin nyt tietysti näistäkin rupeaa vanhimmat olemaan jo niin kuin kohta museoauto iässä, niin varsinkin Suomessa uutena olleet ja uudestaan olleet paljon ajetut autot, niin mä melkein sanoisin, että jos meinaa autoa pitää ja muuta, niin kaikkien alipaineletkujen vaihtaminen on ihan suositeltava toimenpide ihan niin kuin ensimmäitteenä. Et se on jo semmoinen, niin sitten ei tarvitse hakea jotain inhottavaa käyntivikaa niin kuin turhan takia osia vaihtamalla iän kaiken, kun saa edes sen sulkea ensimmäisenä niin kuin pois. Ja jakopäät näissä on siitä siis onnellisia, että tämähän on vapaasti pyörivä moottori, eli vaikka remmi katkeisi täydestä laulusta, niin ei me venttiilit solmuu. Että tämä on siitä niin kuin miellyttävä, matka tietysti katkee. Mutta tässä on pari semmoista juttua tässä jakopää puolessa, mistä mä ajattelin sanoa. Eli ensinnäkin samoin kuin monessa Toyotassa ja Hondassa, niin joka kerta kun jakoremmi vaihdetaan, niin venttiilikopan tiivistä kuuluu vaihtaa, koska venttiilikoppa muodostaa samalla jakopään kotelon yläosan. Niitä näki kans ihan vakiona, koska se venttiilikopan tiiviste ei tule minkään jakopääsarjan mukana. Niin sit kun joku paja teki jakopään ja huomasi, että hupse unohtu tilata, ei ole hyllyssä, niin kilon moottorisikaa väliin ja pläts takas paikalleen aivan korppuuntuneen vanhan tiivisteen kanssa. Sit korjataan hetken päästä niin kuin lisärahalla venttiilikopan tiivisteen öljyvuotoa tai pahimmillaan puretaan jakopää uudestaan, että onko siellä joku Stefan vuotaa, vaikka se tulisi täältä venttiilikopan välistä. Ja jakopää näissä on ihan miellyttävä tehdä, ei millään tapaa kauhean ihmeellinen eikä edes mitenkään kammuttavan ahdas. Lähinnä se, mitä näki välillä, toi vesipumpun siivapyörän pulttien irrottaminen tuntuu olevan välillä erittäin vaikeaa ihmisille. Se on kieltämättä pikkasen semmoinen, että siihen olisi hyvä olla pitkä lenkkiavain, että ne saa sieltä irti. Ja ne kantsii tosiaan aukoa jo ennen kuin rupeaa ottaa apulaitehihnoja pois, niin apulaitehihnat sitten pikkasen niin kuin jarruttaa sitä. Että jos ne on jossain järkevässä momentissa, niin ne saa yleensä löysälle siihen sillä, että vääntää niin kuin hihnoja päin niitä käytännössä auki. Ja sit jakopäissä on semmonen hauskuus, että vaihtuu keskellä vuotta jakopää ihan erilaiseksi. Ilman, että kone oikeastaan päältä näyttää yhtään erilaiselta. Mäkin tilasin itse asiassa tähän autoon ensimmäisellä yrittämällä niin väärän jakohiinasarjan, koska sen pitäisi mennä jostain kohtaa vuotta kuukaudesta poikki, mutta olikin tässäkin edelleen se vanhemman version jakopää, vaikka periaatteessa piti olla se uudempi. Eli ero on semmoinen, että tässä vanhassa versiossa on tämmöinen vähän niin kuin Toyotan Twin Cam -rakennetta vastaava, eli vaikka tämä näyttää päältä, että tämä on kauhean leveä tästä, niin täällä on todellisuudessa vain yksi nokkapyörä täällä kotelon alla, ja sitten on ketjuvälitys nokka-akselien välillä. Ja sitten se vaihtuu keskellä vuotta jossain kohtaa semmoiseksi, että siellä onkin oikeasti kaksi nokkapyörää. Ja sitä ei oikeastaan tästä päältä helposti näe, että kumpi versio siellä on, jos ei sitä ota auki. Että siinä on yksi semmoinen niin kuin miina, että se kanssii melkein oikeasti tarkastaa, että kumpi jakohiinasarja siihen kuuluu. Ja sitten jostain syystä tähän vanhempaan versioon, niin monet jakohiinasarjat, kun näihin myydään, niin on puutteellisia. Eli tässä on semmoinen erikoisuus, että yksi hihnan jakopään ohjuri on suunnilleen tossa kohtaa, täällä kopan alla. Ja se ei olekaan hihnan selkäpuolella, vaan se on semmoinen hammasrattaan näköinen rulla. Eli se tulee sinne niin kuin hammaspuolelle hihnaa ohjaamaan sitä. Ja jostain syystä osassa jakohiinasarjoja ei tule lainkaan sitä ohjuritullaa, vaikka sekin kuuluu ehdottomasti ohjelta vaihtaa. Niin siitä kanssa on tarkkaan, että tilaa semmoisen sarjan, missä se tulee, tai sitten ottaa semmoisen eriksensä sen, koska se kuuluu ihan yhtä lailla vaihtaa sen ja kaikki muukin roitteet. Niin siinä on yksi semmoinen, mitä kannattaa pikkasen varoa. Ja sitten jos kuulette semmoisen lauseen, että eihän tähän tarvitse vaihtaa vesipumppua, kun ei se ole jakohihnalla, niin siinä kohtaa sitten kanssii niin ihan sanoa, että joo, että tuo sitten joku muu tekee tähän jakopäin. Koska se vesipumppu on ensinnäkin koko tämän moottorin levyinen, niin kuin tässä suunnassa, se vesipumpun taustaosa siitä, ja se on tuolla täysin tuolla jakopään seassa. Sitä ei ilman jakopään purkamista vaihdeta sieltä. Niin
aina kun näihin vaihdetaan jakoremmi, niin samalla vaihdetaan aina vesipumppu. Ihan ehdottomasti. Muuta siinä ei ole mitään kauhean tosiaan niin kuin mysteeristä. No yksi itse asiassa tässä mallissa, tässä vanhassa mallissa on vielä semmoinen hassuus sit kanssa, että kun näissä vanhemmita kanssa tuppaa stefat vuotaa, että jos auto nyt on semmoinen, että ei ole tietoa, että onko siinä stefoja koskaan vaihdettu, nämä rupeaa kaikki olemaan kuitenkin sitä 30 vuotta puskeen kohta, niin suosittelen vaihtamaan ehdottomasti jakopään ohessa kaikki stefat. Se on tehty tämän ihan miellyttäväksi, koska täällä on muun muassa tota molemmissa nokka-akseleissa hahlo lenkkiavaimelle, eli sä pystyt lenkkiavaimella pitämään niin kuin tota nokka-akselista vastaan ja vääntään nokkapyörien pultit auki. Et siinä ei ole niinku mitään. Mutta yksi semmoinen erikoisuus on, että tässäkin mallissa, missä on vain yksi nokkapyörä täällä, niin tässä on silti toisen nokka-akselin päässä myös stefa, mikä voi vuotaa. Eli sä tarttet sinne kaksi nokka-akselistefaa, vaikka täällä on ainoastaan yksi nokkapyörä. Niin tota, se on yksi semmoinen asia, mikä kannattaa ottaa huomioon, mikä on mun mielestä niin monissa varaosalistauksissakin aika huonosti itse asiassa sanottu, että se on sillain toteutettu. Koska Toyotassa esimerkiksi siellä ei ole kahta stefaa, mutta tässä on. Eli se nokka-akseli on niinku vedetty tosta niinku läpi, että ihan niin kuin siihen kuuluisi tullut nokkapyörä, mutta ei siinä ole, mutta sitten siinä on silti stefa täällä kotelon alla. Semmosia. Siinä oli ehkä ne näitten niinku kaikkein semmoiset yleisimmät jutut. Ja please ignore this, tää on jonkun minua edeltävän ihmisen tekemä erinomaisen laadukas kolarikorjaus, eli kun mennyt keulakolarissa ohjaasteostimen öljyn lauhdutin rikki, niin on paluulinja sitten vedetty tällainen niin tyylikkäästi tällainen näin. En olisi ehkä itse tehnyt sitä ihan tuolla tavalla. Olisin käynyt romppalilta hakemassa toisen lauhduttimen tai jotain. Eihän sen Suomessa sitä kaipaa missään nimessä, mutta tämä työn jälki ei ole minun jälkeäni kuitenkaan. Että semmoisia juttuja siitä muutamat sellaiset yleisimmät kompastuskivet tästä kyseisestä moottorista, mikä muuten on minun mielestäni hyvinkin erinomainen moottori, että ihan olivat yleensä päteviä koneita.